No niin, päivää kömmänästä. Tämäkin päivä koettiin lopussakin. Tuli tuommoinen Mossberg 100 ATR laitettua pahvin puhkomiseen ja ei oikeastaan isoja odotuksia ollut pyssystä suunnilleen minkäänlaisia. Oli vähän outo vehe, tämmönen jenkkiläinen. Piti laittaa ja kokeilla, että mitenkä tämä rupeaa toimimaan ja rokkaamaan. Ja sitten ajattelin, että pitää pikkuvideokin vielä tästä tehdä. Ja tässä oli emännältä lainassa Nikko Stirlingin 3-12-62 kiikari. Ja sitten oli niinku yksi kiikari liian vähän näissä meidän kivääreissä, niin piti sitten ostaa tuommoinen Meo Sport tuommoinen kiikari tähän. Ja sillä on muutama laukkaus ammuttu ja suunnilleen kohistettu se. Ja nämä on muutamia semmoisia asioita, mitä ihmettelee, tulee liian lähelle tuo kammennuppi kiikari, todella tymppää laata varsinkaan nopeasti tätä. Ja itsehän siihen piti ruveta paukut sitten lataamaan. Niin siinä on Lapuan 10-85 skenaaria nyt sillä syletty maalimalle ja N150 ruutti takana melkein niin paljon kuin vain taulukot antaa myöten laittaa. Ja ei semmoisia niin virallisia ylipainemerkkejä ole oikeastaan minkäänlaisia ollut niissä, vaikka kuinka paljon ollut tavaraa hylsyssä ja hyvin toimii. Ihan hyvä käyntinen on ja viime viikonloppuna on karhumerkki käyty uussaamassa tälläkin väärillä. Tosi oli se Nikko Stirlingin vaan päällä silloin. Kyllä tämä ihan ok kampe on. Siinä on. Lukko toimii hyvin, ei ongelmaa. Jännä varmisti oli tässä saksalaisessa. Tavallisesti ihan kun varmisti on päällä, niin kampihan ei nouse ylös. Tästä nousee kokonaan. Pystyy purkkaa vireestä pois ja paukku pois. Eikä lähe, jos liipasimesta puristaa, niin onko tämä sitten joku jenkkiläisten systeemi, että on tavallaan kolmiasentoinen varmasti, vaikka ei ihan niin virallisesti olekaan kolmessa asennossa, mutta pystyy purkamaan paukut pois piipusta ilman, että on varmistamaton ase, niin kuin tavallisesti nämä suomalaiset sakot ja nämä ainakin vanhemmat, niin nehän pitää ottaa pois varmistin konnan päältä. Mutta niin, semmonen siitä sitten tuli laitettua ja värkkäiltyä. Itse pyssy maksoi 290 plus ostolupa tietenkin. No, jalat, eli nämä Optilogin palat näihin viiveripalloihin oli muistaakseni 70 ja renkaat, uudet renkaat joutuu ostaa tähän. Ne maksoi 90 € ja ne on ihan tulitirät. Vasta ostin kun tämän kiikarin laiton tähän ja vaimennin asennettuna 330 paikallisen Lasse Kyllösen laittama. Tekee hyvää jälkeä ja on oikein hyvä aseseppä. Suosittelen lämpimästi kyllä käymään, jos on aseiden kanssa ongelmaa ja apua varmasti saapi sieltä ja siinä on sitten emännän pyssyy vähän se uusia hylsyjä, niin saadaan tehdä panoksia siihen. Mutta semmonen Mossberg on hän.